Touko Törmäseltä me odotamme nyt samanlaista hyppyä kuin ensimmäisellä kierroksella. Toipperhän hyppäsi toisellaan 114,5, sai 132,5, on kärjessä 262,4. Nyt pitäisi tulla jälleen sellainen 115 metrin leiskautus, ponnistus paikallaan. Ilmalento on rauhallinen ja hyvä. Ja pituuttakin kertyy, siinä tulee melkeinpä uusi mäkiennätys. Jokkeri Törmänen on tänään taistelemassa jopa kultaisesta mitalista, sillä Hans-Jörgen Sumihan sai ainoastaan 1,5 pistettä enemmän. Nyt jännätään, ja meneekö yli 115, meneekö pitemmälle, silloin on kultamitalista kysymys. Ja pitkälle menee, mutta eipä mennytkään, se putosi tuo hyppy aivan suoraan. Tuohon alku oli hyvä, mutta se lopatti täysin, ja näin. Törmänen on nyt niin vahvasti kultamitalista kiinni, että pois tieltä. 100 metriä, kuudenneksi putoaa Sumi. Tänään tuli niin sanottu kultanuppi. Jouko Törmänen kultaa, Hubert Toipper Itävalta hopeaa ja Jari Puikkonen Suomi pronssia.